Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see. Moro vaan kaikille, meikäläisen nimi on Jontaloks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari Davidin aiheena on, niillä on kesäloma jäljellä. Joo, nyt on vielä lasketaan myös kuinka monta päivää vielä. Kesäloma on jäljellä. Tänään on 28. päivä heinäkuuta, niin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. 10 kesälomapäivää vielä. Joo. Näin on. Ajatellaan, mulla on vielä 10 kesälomapäivää. Joo, mä joutuisin tänään käydä vielä uudestaan kaupassa, koska ei tullut ruokaa tänään. Vaikka tänään on perjantai, tänään piti tulla ruokaa, mutta ei vaan sitten tullut. En tiedä miksi ei tullut. Mut. No, onneksi on jotain ruokaa tuolla. Joo. Mikä ihme? Olisiko ollut toisit? Ei. Itse kun mä en muista. No. Joo, nyt on sitten vielä heinäkuuta vielä jäljellä. Ja. Thank you.
Mut joo. Tää video taitaa olla nyt tässä summar. Summaro. Tilaa kanavaa!